Hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa maistellaan uusia herkkuja. Mistäs me aloitamme? Näistä. Aha. Meillä on tämmösiä maitosuklaalla kuorrutettuja vaahtokarkkinalleja. Pussia on. Vielä maista. Mikäs arvosana Ronjalla 1-5? 7. Ai 5/5. Noin. Mä sanoisin ehkä 4/5. 2/5. Mitäs? Seuraavaksi maistetaan. Tai mä sanoisin 1000/5. Aha. Maistetaanko tätä, mihinkä Mikalla on jo hieman perspektiiviä? Mikä on tätä jo syönyt viitisen patukkaa? Mikäs Mikan arvio on? 4/5. Ja jos lasis. Mulla on 3/5, mutta mintuksi tosi hyvä. Otetaanko sitten patukka vai pussi? Mitä Ronja oli mieltä? Nyt otetaan limsa. Kumpi limsa? Tämä. Mitä mieltä sä olit siitä? Olisiko nyt 1/5? Et tykännyt yhtä. Toiselle puolelle. Tai 0/5. Etkö tykännyt yhtä? Mitä tää on? Vadelmapassio hedelmä. Nolla kautta viisi. Käsi korkki. Eikä odeta. Tää on 0/5. 0/5. Mä sanoisin, 1/5. Mä sanoisin, että 0/5. 2/5. Sitten maistetaan tämmöistä. Ja vähän pahaa, vähän hyvää. Voitko Ronja istua kunnolla? Se tulee vain lapsuus mieleen, mutta sanoisin, että 3/5. 1000/5. Haluatko mä esitellä lemmikin nyt? No esittelepä. Tämä on lemmikki. Mä olisin 3 pisteen kannalla kanssa. Tämä on lemmikki ja se on näin pieni. Ja minä käyn nyt hakemassa sen emon, niin voin esitellä hänen emonkin. Emo on samanlainen kuin tämä, mutta vaan isompi. Ja nyt Ronja ei katoa mihinkään.
Mitäs siinä on? Tää on vadelmavesimelooni. Onko se vielä laikki? Ei oo. Lukisokerit on odotukset todella korkeat. Nolla kautta viisi. Nolla kautta. Sitten on vielä tämmönen. Mitäs me haluamme maistaa? Se on mustikkamaito. Tai tota. Se on vadello. Tuossa on vadello. Tuossa on mustikkamaito. Hyvä kuppa. Minä voisin maistaa tuota kolaa. Mitä sisi maistaa? Katsotaanpas. Tämmönen. Mansikkalakritsi. Kun se olikin appelsiini, se sai ananaspippuri. Ja tämän emo niin on karvaisempi kuin tämä. Mä sanoin sitten 1/5. Mitä Ronja sanoo? 0/5. 3/5 sanoisin minä. Ja mikä oli siin suosikki? Tupla. Minun suosikki oli tämä kola. Ja mikä Ronjan suosikki oli? No tämä kola kanssa. Mikä? Niin, ja sitten nämä nallet oli Ronjan suosikki. Kiitos kun katsoitte videon ja nähdään jälleen ensi videossa. Hei hei!